Sairaalasta on kadonnut rauhoittavia lääkkeitä. Vai taas? Tosin tällä kertaa kulunvalvonnan ansiosta meillä on syyllinen tiedossa. Meillä pyysi, että tämä kloppi saisi muuttaa takaisin meille, joten eiköhän anneta nuorelle miehelle uusi mahdollisuus. Sattiin kuin ammattikielellä sanotaan. Rasittava mulkvisti. Onko sulla mitään tietoa, milloin Nella saa uuden sydämen? Saattaa olla, että puhutaan vuosista.